Erä 4, rata 1, Julia Alanko, Oulun Lohe. Rata 2, Pinja Ohiniva, Oulun Hunti. Rata 3, Saana Uusitalo, Oulun Lohe. Rata 4, Aana Toulunen, Sviminen Jyväskylä. Rata 5, Erika Korva, Kempeleen Torinto. Rata 6, Saaka Tuisku, Kemi Työväen Huimarit. Rata 7, Sanni Taskinen, Sviminen Jyväskylä. Rata 8, Unna Teppo, Rovaniemen Kuivasalo.